on hyvä kahvi. Niin on, tosi hyvä. Moro! Moro! Moi! Ette ikinä arvaa, mitä mä tein koko eilisen päivän. No, kerro. Mä oon pelannut tällaista peliä, joka tapahtuu maailmassa nimeltä Fingrid. Ja siinä on erilaisia hahmoja, ja niillä kaikilla hahmoilla on erilaisia ominaisuuksia. Ja ne kaikki koittaa saada yhdessä sähköverkkoa toimia tasaisesti. Tsiikatkaa näitä hahmoja. Okei. Okay. Tää on voimajohtonainen. Hyvä tenniksäs, kutomises, kustannuslaskennas, sähköverkkosuunnittelus. Ja se erikoisosaaminen on projektihallinta. Wow! Tää on sähkömarkkinavelho. Hyvä suunnistuksessa, purjehduksessa, kansainvälisessä yhteistyössä, tiedonvaihdossa ja sen erikoisosaamisena markkinaennustaminen. Ottaisin ainakin ton. Tää on dataguru. Hyvä kitarasoolois, stage divauksessa, agile and lean menetelmissä, strategisessa suunnittelussa. Mut se erikoisosaaminen, ATK-taidot. Ja tää vika, ympäristötykki. Hyvä lumilautailus, laskuvarjon hyppäyksessä, auditoinnissa, työturvallisuudessa ja se erikoistaitona, ympäristöosaaminen. Yes, mennään! Teemme sen! Done.